Ja sieltä tulee level 27. Oi, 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 kattokaa tätä kermaista palkintoa. Terve! Ja heipä hei, se on Sakkapelistellä taas. Tervetuloa tänne Heideen pariin, eli heinäpäivän pariin. Tosiaan joo, jatketaan Heidei-sarjaa. Ei ollut viimeinen Heidei-video pitkään aikaan, se aikaisempi Heidei-video, minkä mä kuvasin. Ja tosiaan, kuten näette, mä oon vähän levuttanut. Mä pääsin 27 levulle, ja mä oon pääsemässä 27 levulta jo 28 levelille. Eli mä oon niinku sanonut 2 levua off-kameralla nyt. Tai no ei off-kameraa, koska nyt mä saan tän 28 levun. Tosiaan, mitä mä sain, kun mä pääsin 27 levulle? Mä oon muuten pikkusella annut Heideitä. Niin tosiaan, mitähän mä nyt sain? Mä sain tän veneen, mutta mä tarvin siihen rahaa, jota mulla ei löydy vielä. Ja tossa juusto, otetaan juusto, nyt ei tätä asiaa yhtään mitenkään, ja jos mietitään, miten mä asun tätä expoa tosi paljon, niin tänne tuli semmosia super expo tehtäviä, mistä saa niinku melkein tonnin tähtiä. Mä en tiedä, oliko se uuden vuoden tai niinku joulun kunniaksi, että saa enemmän expoa näistä, niin mä tein niitä ihan sikana. Tällä hetkellä täällä laivatilauksessa tulee paljon expoa, kuten näette, mä oon tehnyt nää kaikki, mitä täällä on. Ja tosiaan mä oon päässyt farmipassissa loppuun asti. Mä ostin farmipassin. Mutta tätä pyytää mua ostaa sen uudestaan. Nimittäin se glitsas. Kyllä katsojat. Mä menin ostamaan täältä. Hetki, mä voin mennä tonne jostain sitä nytte. Mä menin ostamaan farmipassin 5 eurolla. Kyllä 5 euroa. Ihan saakelin paljon rahaa. Kyllä on se mulle paljon rahaa. Ja mä en sano tätä farmipassia, kun sieltä peli klikpeittäis. Siis mä vaan ostin tyhjää. Ja mulla tuli se maksu mun tililtä niinku se raha. Että joo, hienoa, mun Google Play saldosta meni se. Sinne meni turhimmat 5 euroa. Joo. Siinä mä ostin vähän timantteja, kuten huomaatte. Mulla on nykyään 46 timanttia. Vittumaisia. Tosiaan joo, mä oon myös sanonut kaikki nää Krekin lahjapaketit nytten. Niistä tuli paljon kaikkea tämmösiä näitä naulapaketteja, lankkuja sun muita. Mä oon avannut kaikki ne lahjapaketit, niin mä oon tosiaan sanonut, että mun ladon varastotilaa 300, ja se oli viimeksi paljon alhaisempi. Nykyään ton verran noita, ja sitten mä sain myös viljavaraston tilaan 300, ja mä melkein saisin päivitettyä tän jo. Mä itse voisin tuhlata mun timantit, että mä saisin päivitettyä tän, mutta siinä ei mitään järkeä. Tosiaan joo, nyt hankitaan 28 leveli. Mitä mä saan siitä levelistä? Wait, what? Mä saan uuden piskin. Piski kakkonen. Ja uuden viskin. Viski kakkonen, oho. Okei, mä siis saanko niinku kloonit näistä, herran jumala. Mä saan klooneja, sen mä saan omenapiirakan, paista piirakkaa uunissa, herran jumala, 2 tuntia 30 minuuttia. Kalapiirakka 2 tuntia, siis mulla ei ole tätä kalastusjuttua, kun mulla ei ole mitään rahaa tällä hetkellä. Sen takia mä otan tänne näitä kaikkia marjapensaita ja tuon nää karhuvatukapensaita. Mä osoin, että se ottaa yhdessä mitten pois. Ja tossa on yksi kirsikka ihan vaan sen yhden tehtävän takia, minkä mä otin. Tosiaan otan toi keksi tosta. Otetaan tuolta toi. Klikkaa sitä. Näin. Ja nyt me saadaan tehtyä tää tehtävä tästä. Jompi kumpi otetaan tää tehtävä. Ja me saadaan 28 leveli. Eli tehdään se. Let's do it. Eli hetkinen, tässä menee hetki. Ootakaa katsoa, tässä menee pari minuuttia, että auto tulee tuolta takaisin. Se auto tuli takaisin. Oho, okei. Okay. Tässä on mennäs nukahtaakin, tässä meni niin pitkä aika. Noniin, 28 leveli, sieltä se tuli. Come on, mä saan uuden piskin ja uuden viskin. Ai niin, mulla on muuten isompiakin uutisia. Täältä nyt tuli kaikkea koristeita omenamehua. Mä oon myös saanut mehupuristeja, mutta se ei ollut se iso uutinen. En anna Heidille arvosanaa, kun pitää Heidiltä pelaa vuonna 2021. Tosiaan, mehupuristin on täällä, se vie multa kaiken rahan. Mutta te saatatte huomata, että mun farmilla on uusi eläin. Toinen kissa. Ja tiedätte, että mun farmilla on piski, jota mä nyt löydän, kun se on jossain hukassa. Ei kun piski on tuolla. Sitten meillä on tiski. Sitten meillä on tossa viski. Ja nyt meillä on nisti. Ja nyt ulos täältä. Ja jos ette tiedä, mitä nisti tarkoittaa, niin menkää vaan Googleen kuule. Googlatkaa kuule, mitä se tarkoittaa. Se on tärkeä tieto teille. Aika hassu nimi. Vitsi, mä oon tämmönen, mä oon niin fiksu. Mä oon niin fiksu. Eli siis mä saan uuden piskin, mutta mä tarvitsin niitä vihreitä kuponkeja, joita mulla ei löydy jostain syystä yhtään. Joo, mä en ihan vielä saa uutta piskeä ja viskeä. Siinä on täysiä klooneja, mä en tykkää siitä.
Ehkä mä haluaisin mieluummin tän ruunikon täältä. Ehkä mä otan sen seuraavana, koska en mä halua mitään biskit kakkosta ja viski kakkosta. Onko nyt semmosia klooneja haluaa? Mitä? Mä olisin uuden koiran kopin, mutta en mun tarvi laittaa sitä vielä, kato. Eli en laita. Se maksaa tonni ja tonni on ihan liikaa rahaa mulle. Mut mulla kuitenkin löytyy timantteja, että... Tai no, ei timantteistakaan periaatteessa mitään hyötyä, kun... Niin kuin, en mä tällä hetkellä käytä niitä mihinkään. Tai siis mulla oli 100 timanttia, mutta mä oon käyttänyt niitä nyt, kun mä halusin tän livun. Kuusi puu. 5 vihreällä kupongilla. Siis nämä vihreät kupongit on vaikeampia kuponkeja saada mun tässä pelissä. Siis mä en saa niitä ikinä. Ja mä olen yksi tämmönen. Ehkä nämä on hankalimmat kupongit, nämä tipukupongit tai mitä ikinä onkaan. Tosiaan joo. Tää on tosiaan vähän lyhyempi heidevideo, kuten varmaan voitte huomata. Mulla on näin paljon tehtävissä tässä. Kreki, et saa mitä haluat, mitä hittoa saa. Siis suomen kieli ei kyllä välillä suju mulla yhtään. Jätä pyytä monta vehnää. Kyllä, otetaan sieltä vähän vehnää. Tää kun on tämmönen bonusfarmi, kattokaa ne. Ooh yeah, kirves, saatiin kirves. Voidaan tehdä jotain pahoja tekoja kuule kohta. Noniin, tosiaan mä käytin myös niitä timantteja, että mä saan enemmän tilaa tänne laittaa myyntiin asioita. Mä voisin nytkin itse päivittäiseksi. En mä ehkä tarvi päivittää tätä tilaa täällä enempää. Myyntikojutilaa. En mä kyllä alun perinkä tarvinnut sitä tilan päivitystä, mutta no. Nyt kun on timantteja, niin pakko niitä johonkin on haaskata. Koska siis se 5 euroa. Katsojat, niin. Kun mä en saanut sitä ihmeen farmipassia 5 eurolla, niin mä käytin toiset 5 euroa, sit mä menin vaan ostamaan timanttia täältä. Mä menin tosta ostamaan 130 timanttia, että tätä noin. Joo, mä käytin 10 euroa heidehin tämän päivän aikana, mutta hei, nyt on joulu. Mä oon Young Manny Cashmany nykyään. Mut joku juttu, niin tässä ei ole mitään järkeä. Siis 1 euro on alle 1000 kolikkoa. Et jos mä olisin niinku sen, siis mä haluaisin maksaa 30 tästä pelissä, että mä saisin tarpeeksi kolikoita tän niinku rakentamiseen. 30 käyttäisin niinku oikeita rahaa, siis siinä ei mitään järkeä. Toi timanttisysteemi on vähän niinku liian hyvä ja toi kolikkosysteemi on vähän liian huono. Jos mun boss, ei mun bossut on vielä tulossa tuolta. Toi laakso jotenkin loppuu, joten mulla ei oikeastaan enää mitään suunnitelmia tälle videolle. Ehkä mä kävin vielä Krekin farmilla nopeeta kattomassa näin. Eiku hetkinen, mä oon käynytkin täällä jo. Otetaan toi tosta jo. Ja. Mä oon tosiaan käyttänyt kaikki nämä mun dynamiitit ja TNT:t ja kaikki. Mä sain expaa siitäkin aika hyvin. Kun mä rämpään tosta, mä sain jotain 5 expaa tollaan, 6 expaa. Näin. Sitten mä myin näitä kaikkea uria tai näitä maailmia, koska mulla oli niin paljon sen jälkeen. Mä en tiedä, miksi mä nyt läpin mun naamaa, kun mä puhun teille. Mä siis onneksi ette näe sitä, kun mulla on mitään facecamia tai mitään. Mitähän mä nyt teen? Ehkä mä käyn katsomaan, jos täällä olisi vielä jotain. Ei näyttäisi olevan mitään. Eiku, mulla on se yksi tehtävä, tää. Otetaanpa se tosta näin. Saada jo heti 500 expaa täyteen tosta. Tämä on tosi hyvä. Tästä ei nyt paljon expaa saa tästä vehnäfarmista tästä. Mutta kuin, tästä on paljon bonuksia. Katsokaa nyt. Sain heti tommosia lankkuvaroja tai noita. Miksi niitä kutsutaan? Mikä niitten oikein nimi tässä pelissä on? Mä en tiedä. Ja mua alkaa puutua sormi, kun mä pidän puhelinta vähän huonossa asennossa, että se olisi mun mikkiin tai mitä. Ai, mun käsi on kipeä. Hetkinen. Mä joku meni ostaa ne kaikki. Laitetaan vähän lisää tänne. Laitetaan lisää. Ostapa nääkin. Ostan nää. Ostan noin kaksi hyvää. Ostit ne kaikki. Noniin, mitä mun tehdään? Mä oikeesti unohdin ihan täysin. Siis mä sain... Niin, miksi näitä kutsutaan? Ne on puupaneeleita. Ja herran jumala, mulla on 21. Mä vähän rikastun näiden avulla. Siis katso, jos teillä on ylimääräisiä näitä juttuja, mitä ei tarvi mihinkään, niin myykää näitä. Herran jumala, mä myyn tosta. Tulee 2700 kultaa. Tosiaan ensi kerralla... luultavasti vene saadaan hankittua tänne, se on joku kalastusvideo. Ja tosiaan, joo, ei mulla tälle videolle ollut enempää asioita. Toivottavasti piditte. Laittakaa ihan missä tykkäystä ja tilatkaa tätä kanavaa ja laittakaa kyllä päälle, ne on kaikki ilmasta. Antaa hyvää onnea kaikkee clickbait ja mä tulen tätä sanoa yleensä. Joo, me nähdään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on heinästä päivää, eli outro aika.